Terve. Taas on keskusteltu ja kohistu tällä kertaa tuosta Valtiontalouden tarkastusviraston raportista, joka tässä ilmestyi joku päivä sitten. Siinä todettiin muun muassa tällä tavalla Marinin hallituksen toimista, että keskeinen oppi näistä finanssipoliittisista säännöistä poikkeamisesta tulee rajata selkeästi ja vain välttämättömiin kriisimenotarpeisiin ja poikkeuslausekkeiden käyttöä tulee tarkentaa. No mitäs tämä tämmöinen poliittinen jargoni tarkoittaa? Tämmöistä kehyssääntöä. Eli jos se rikotaan, niin se pitää olla todella vahvasti perusteltua. Ja mä en yhtään epäile, etteikö se ollut siinä hetkessä pakotettua ja aivan välttämätöntä. Sitä en kyseenalaista. Mutta paluu tähän normaalikäytäntöön eli takaisin siihen kehyssääntöön olisi minun mielestä pitänyt tehdä niin pian kuin mahdollista. Ja tämä on minun mielestä se suuri virhe, minkä Marinin hallitus teki. Eli sitä olen kritisoinut ja kritisoin. En siis kaikkea, mitä he teki. Ja joka ikinen hallitus tekee virheitä ja niistä on vaan otettava opiksi. Ja ton kiistäminen on minusta älyllisesti epärehellistä, että silloin kun on jonkun virheen tehnyt, niin ei muuta kuin kättä ylös. Eikä niin kuin pyri kiistämään tai saada näyttämään jotain asiaa jollekin, mitä se ei ole. Minun mielestä.